Herra Pukeitto. Joo, semmonen menisin tänään tehdä. Mulla on tässä nyt sitten katkarapuja. Tästä on varmaan puolet riittää, mutta loput saa sitten jäädä kastiketta varten, vaikka vehnäjauhoja, paprika, sipulia, valkosipulia, kermaa, tomaattimurskaa, tilliä ja voita. Tästä nyt sitten aloitellaan. Laitetaan voita kattilaan tuommoinen reilu 50 grammaa, sanotaan 60 grammaa, niin se olisi varmaan tossa sitten. Tuommoinen sulatetaan ensin se. Noin, sinne se on. Voi kulonut. Sipulit sitten kulotetaan. Sipulit ovat kulottuneet. Lisätään vehnäjauhoa. Sitä oli varmaan mun desilitran verran tässä. Niin se tänne joukkoon sitten. Ja suola. Ja pippuri. Noin. Sitten laitan paprikat tänne silputtuna. Joo, ja tässä on litra kanaliemeä, niin sinne. Noin. Siinäpä se saa sitten kaikessa rauhassa tekeytyä. Vehnäjauhot on nyt tänne hyvin turvonneet jo kaikki, että sittenpä lisätään tämä tomaattimurska. Tomaattimurska sinne. Ja kerma. Tämän purkin taas auki vaan. Joo, ja sitten vielä valkosipulit. Nämä on nyt tämmöisiä
krouvena palasina, ettei se haittaa nyt tässä vaiheessa mitään, kun tämän vielä sauvasekottimella sitten ajan semmoiseksi tasaiseksi ja niin ne menee kyllä siinä samalla sitten on valkosipulitkin ihan sinne mukaan. Antaa sinne hetkeä kaolla. No niin. Sitten joku sauvasekoitanto kehiin ja katsotaan mitä tästä saadaan aikaiseksi. No niin, se saapi riittää. Pitää sitä tietysti tonnekin roiskasta. Tulee vähän suoritettu makutesti. Itse asiassa pitää suorittaakin vielä haarukalla huono suorittaa. Koska on lusikka parempi. Joo. On se nyt aika sopiva. Sitten laitetaan tilli. Piti oikeastaan äsken jo se sinne laittaa, mutta tällä sauvasekottimella on voitu ajaa tuonne myöskin, mutta olkoon nyt näin sitten. Joo, siellä se vielä hiukan poriseni. Tässä vaiheessa voiko sitten ottaa jo levynkin pois päältä. Ei tarvii enää keittää. Tänään näitä katkarapuja ei keitetä. Ne vaan lisätään tuonne ja annetaan niitä muhia siellä. Siellä sitten joo ja vielä pienenä pikanttina yksityiskohtana muutama tippa tapaskoa. Noin. Näin se annetaan sitten vielä täällä tekeytyä ihan itsekseen, ei sitä keitetä enää ollenkaan. Tämmöstä. Katsotaan kohta minkälaista se on lautasella. Siinä. Katsotaanpas millaiselta tämä näyttää sitten lautasella. Tällainen. Sitten vielä tupsu siihen tilliä päälle. Niin tämä kun nautitan paahtoleipien kanssa, niin pari siivoa paahtoleipää kylkeen, niin onpa hyvää. Tällainen tällä kertaa. Palataan taas asiaan. Hyvät viikonloput. Moikka. Päivä. Fantasiapizza. Fantasiapizza. Joo, siihen tulee noin herkkusieni. Herkkusieni. Katkarapu. Katkarapu. Meetwursti. Meetwursti. Ja onks kaprista? Äiden oli kapris, Tannan ei oli kapris. Aha, no jätetään se pois, niin kauan se kestää? Ei kestää.